Niirasen Miikka tässä Noman Oystä terve. Sen jälkeen kun Bluehostiin asennettu WordPress, niin voi olla, että moni haluaa kielen vaihtaa suomeksi, koska oletusarvoinen asennuskieli on englanti. No, tällä videolla käydään läpi, miten se tehdään. Sitä varten me tarvitaan käyttää FTP-ohjelmaa. Ja sitä varten puolestaan tarvitsemme Bluehostilta muutamia tietoja. Aloitetaan täältä Bluehostin control-paneelista. Mennään kohtaan FTP Accounts. Täällä voidaan luoda tämmöinen FTP-tili, johon pitää määrittää muutamia tietoja. Ensin tämmöinen login-tunnus, vaikkapa admin. Sen jälkeen salasana. Ja sitten pitää muuttaa tämä kohta public HTML:ksi. Sitten painettaisikin jo Create FTP Account. Minä en nyt sitä paina, koska olen jo luonut sen tilin. Kun se tili on luotu, painetaan Configure FTP Client. Tässä kohtaa avautuu tällainen näkymä, jossa näkyy 3 olennaista tietoa. Username, server ja server port. Niitä tarvitaan siinä FTP-ohjelmaan. Avaan nyt sen. Ja tällä PNSCP:ssä mennään tuohon kohtaan Session. Ja se ehdottaa nyt tämmöistä uutta sessiota, joka pitäisi luoda. No, minä olin jo luonut tätä domainia varten session. Se on täällä kohdassa Stored Sessions. Avaan sen, otetaan Edit. Eli tähän kohtaan tulee tuo hostname, joka on täällä FTP Server. Tuohon kohtaan tulee username, joka on tuolla. Ja server port pitää valita tästä kohtaa. Lisäksi tietenkin tähän voi tallentaa salasanan, jos haluaa. Sitä ei yleisesti suositella, mutta meidän olen tehnyt niin. File protocol valitaan FTP. Sen jälkeen login. Niin avautuu tällainen näkymä, jossa oikealla puolella näkyy Bluehostin palvelimella sijaitsevat tiedostot ja vasemmalla sijaitsevat oman koneen tiedostot. Tällä palvelimella mennään kohtaan WP Content. Ja tänne pitää ladata tiedosto, jonka saat omalle koneellesi tuosta opetusvideon vieressä sijaitsevasta linkistä. Se tiedosto on tämä kansio Languages. Ladataan se palvelimelle. Noin. Sen jälkeen meidän pitää muokata erästä toista tiedostoa, joka on täällä, ja sen nimi on wp-config.php. Piirrän oikealla napilla Edit. Selataan aivan tiedoston loppuun, ja tuolla on rivi, jossa lukee Define wp-lang. Tähän kohtaan heittomerkkien väliin kirjoitetaan FI, tallennetaan. Suljetaan tiedosto. Ja sen jälkeen katsotaan täällä WordPressin dashboardissa, päivitetään sivu ja katsotaan, tuliko sinne suomen kieli. Kyllä se tuli. Näin helppoa se oli.